Se on morjesta. Ei jos SnowRunneri taas hetkeen tullut ja nyt tuli season 4. Ja mulla on itse asiassa tämän kanssa pikkasen ongelmia, koska joka kerta kun mä käynnistän nyt tämän päivityksen jälkeen, niin tulee tuommoinen erillinen pop-up-ikkuna, missä tulee, että käsky osoitteessa ja sitten on numeroita. Viittasi muistiin osoitteessa, taas numeroiva. Muisti ei voinut olla vritten. Lopeta ohjelma napsauttamalla OK, ja kun painaa OK, niin tämä peli kaatuu sitten tietenkin siihen, eli mä en periaatteessa saa tätä käyntiin. Mutta jos mä en koske tohon ollenkaan, niin tämä toimii. Eli mä vaan raahaan ton pop-up-ikkunan eri ruudulle. Mut joo, tosissaan alkuun tässä pelissä oli tää Michigan ja Alaska. Ja Tamyrin alue sit Venäjältä. Nää on aika pitkälti pelattu kai läpi, paitsi Alaska, koska mä en näistä lumijutuista tykkää, mutta nämä lumettomat alueet kyllä. Sitten tuli Kola Peninsula. Tätä mä oon yllättävän paljon pelannut näköjään, mutta ei sekään nyt niin mun lempijuttuja. Mutta sitten Yukonin alueella. Tästä mä tykkäsin, mutta mä en vaan sitten meni vähän niinku into peliin, niin jäi. Ja mulla on esimerkiksi täältä kokonaan yksi kartta avaamatta vielä. Sitten edellisessä päivityksessä tuli tää Wisconsin alue Pohjois-Amerikkaan. Tää taisi olla se, mitä me on pelailtukin tossa jonkun verran videoilla. Siellä on niitä paperitehtaita ja niitä. Ja nyt tuli sit uutena Amurin alue. Ja mä olen tän alueen nyt sen verran ajanut, että mä oon käynyt jokaisen noista näköalatorneista avaamassa. Mutta nyt tarttis lähteä varmaan ihan ensimmäisenä näitä eri siltoja rakentelemaan. Mutta mä ajattelin, tässä tuli tällainen auto nyt uutena. Toinen auto on semmonen, mikä on löydettävissä täältä maailmasta, niin sitä nyt ei oo, mutta tämmönen tuli. Ja sit olisiko ollut tullut edellisessä sitten toi auto, mikä mulla tossa nyt kuorma-autona on. Mä ajattelin, että jos mä saisin tän tohon kyytiin, mutta en mä nyt sitä tästä niin helpolla sitten saanutkaan. Niin täytyy varmaan koittaa täältä tota. Täytyy varmaan olla auto käynnissä, että saa, joo. Hetkonen, mistä tää otti tuolta? Oho. Pitäisköhän toi jättää tohon kiinni, mutta mun täytyy käydä. Aa, mä saan täältä. Okei. Okay. Okei, eli toi ei saa olla kiinni. Chain truck. Aa! Tänne on tullut tämmönen. Eli nyt sen. Nyt se on kiinni tossa. Siisti!
Oi vitsi, tämmöstä on kaivattukin. Mut joo, sit katsotaan mihin suuntaan me lähdetään. Eli mä luulen, että mennään tänne. Tänne suuntaan. Vai onko mulla täällä jo joku noista... Itseasiassa toi Metal Beams, ei kaksi kappaletta. Niin... Katsotaan muuten varmaan tohon, hei kärry. Jonkinasteinen kärry perään. Toi on kolmeslottinen. No, alkaa olemaan muuten näitä kärryjä jo kohtuullisen paljon. Mä luulen, että me otetaan tää. Aha, mä en saa siis tähän niinku... Okei, okay, eli mä en saa ollenkaan... Ollenkaan tähän sit kärryä tän... Tän lavan takia. No, sit me ei oteta. Mistä me saadaan Metal Beamsia? Se olisi taas toinen juttu. Tuolta. Okei. Eli me ei voida tota kyllä muuten varmaan tehdä. Ja me yritetäänkin ensin tekemään toi. Sittenhän se tarkoittaakin sitä, mistä me päästään tonne. Ei vitsit, mistä me tonne muuten mennään? Pitäisikö koittaa lähteä nyt mennä tuolta, tuolta ja tonne ja katsoa sitten. What? Miksi siitä tuli damage? Tässä meinaa nyt, mun oli pakko ottaa, tää on ensimmäinen kerta koko tässä pelissä. Täällä on muuten tämmösiä sit. Näihin ei kannata ihan kauheasti vaikka etupyörää tiputtaa. Niin ensimmäinen kerta tässä pelissä, kun oikeesti on paikka, missä tarvii noita ketjuja. Nimittäin tää mäki, tää on niin liukas, että ketjuilla nyt ei ole mitään ongelmaa, mutta ilman ketjuja niin ei kyllä mennyt ylös edes siis tommonen skouttiauto. Okei. Hetkonen. Käskeekö tää mennä saman tien tonne? Mistäs me päästään sinne? Tuolta menee ihan kunnon tiet, mutta... Tehdäskin tämmönen homma. Eli käytännössä tonne täytyy jostain tuolta päästä. Mennään katsomaan millainen... Nyt me laitetaan sitten jo. Tuosta
tästä nyt täältä vasemmasta reunasta mennä nyt. No sen verran tota peräylitystä ja... Noni. Mutta ai että, muuten hyvä uudistus toi, että noin saa pakattua. Mulla on vähän nyt itseasiassa semmonen olo, että tulikohan se jo niinku päivitys tai kaksi sitten, mutta mä en oo vaan niinku sitä, koska mä luulin, että mulla mun mielestä oli joku tälleen kerran aikaisemminkin pakattuna, ja mä luulin, että se johtuu siitä modisysteemistä, mutta nyt kun menee toi pelin omaakin auto tolleen, niin kyllä se onkin tainnut olla pelin... Ui jumala! Voi vitsit! Täällä on muuten, mulla on tässä autossa nyt tämmönen portaaton tää... Portaaton vaihdelaatikko. Mennäs tohon. Käsijarru päälle. Vai niin? Mitäs me sit keksitään? Ei tuu mihinkään. Ei tuu mihinkään. Katsotaan mitä mulla täällä on. Miksi mulla on tämmönen katepillarikin? Tämmöisellä teen mitä? Myydään pois, saadaan rahaa. Tämähän etenee hyvin. Me ollaan menty muutama sata metri varikolta ja ei tehty mitään järkevää tässä pelissä vielä. Ui, nyt menossa. Ja tajusin just, että mulle ei oo tässä ketjuja. Tää näyttää menevä. Ei. Nyt hyytyy. Ukot päälle. Tuleeko pitoa? Tulee. Se ei mennyt se Toyotan skoutti, niin ei vaan päässyt. Nyt mennään tässä kyllä tuolta vasenta reittiin. Ja nyt on muuten luvattu toinen vuosi myöskin jo lisäsisältöä, eli ei lopu ainakaan ihan saman tien sitten pelattavaa.
Laitetaan vilkkuvalot päälle. Laitetaan vuorokauden aika taas toiseksi. Mä en tykkää yhtään noista illoista. Tehdään tämmönen juttu, että... Oi, nyt mä kaadan ton uudestaan. Noin. Struck tosta. No. Otetaan tää kyytiin. Noin. Sitten. Oho. Menee sekaisin taas näppäimissäkin. Sitten otetaan tämä. Tähänkin nyt kun on auto kyydissä, niin nämä on aika kiikkeri näköjään. Noin. Aha, ei olekaan ihan... Oi, niin vaihteet sekasi. Mitäs tässä käy, jos mä... On siinä sentään käsijarru päällä, mä ajattelin, että se vetää tonne...
Tää on kyllä kivaa. Kivaa tota noin tämmönen kunnon auton kuljetus. Noin. Stop engine. Sitten lähdetään tän kanssa uudestaan yrittämään. Mennään vähän varovaisemmin vaan sitten noita kaltevia paikkoja. Miltäs toi näyttää? Kun mä luulen, että tosta voisi päästä. Mennään vaan niinku tavallaan moottorijarrulla nyt. Ui jumakauta, tää kaatuu muuten. Paitsi mistä tuolta pääsee ylös, vaikka me päästäis. Vaikka mä tohon kivikkoon nyt pääsisin, niin miten ihmeessä mä pääsen sieltä minnekään ylös? Tuolla olisi ollut kyllä, voi vitsit. Tuoltakin nyt ehkä voi jostain päästä. No, katsotaan. Joo. Vitsit. Nyt. Mä ajattelin, että kun tuolta alakautta, kun sais tuota vasent kylkeen niin kuin nostettua, niin... Ei.
Huhhuh, mennään tän kanssa nyt katsomaan täältä. Ei jumaan kautta. Kippa, kippa. Ei, nyt ei tästä tuu kyllä mitään. Ei nyt. Nyt mä luovutan näitten osalta. Mä menen katsomaan, pääseekö tuolta. Tässä nyt puoli tuntia säädetty ja me ollaan 300 metriä tallilta edetty, että hyvin menee. Se näyttää tuolla tota. Se on ainakin ihan avo vettä ja näyttää, että olisi tuollakin tossakin kohtaa. Eli jotta sinne voi päästä, on pakko hoitaa nää. Ja jotta nää voi, niin on pakko olla tää. Ei vitsit. Nyt me tehdään sit näin. Mennään tänne uudestaan. Ei oteta semmoista scouttiautoa nyt ollenkaan. Otetaan tuommoinen nosturikin pois. Katsotaan, mitä tää nyt. Okei. Tämä toi lavaa, niin nyt siihen saa sen kärryn perään. Osa ilmeisesti 4. Otetaan semmonen siihen kyytiin. Taas kelloa ja vaikka mitä. Mites pimeä täällä on muuten aamu 6. No, aika pimeä. No otetaan se nyt silti ennemmin. Aa niin, kun tässä oli nyt se ongelma, että mistä hitosta me päästään tonne. Ei vitsit. Se on nyt mentävä siis täältä tonne. Tää kohtuu kankee vekootin.
Tästä tuntuu moottorissa olevan ihan hyvin voimaa kyllä, mutta tää on aivan noin järkyttävän kankee ja ei oo kyllä mikään hyvä niinku, tossa niin pitkä toi akseliväli etuakseli ja takaakseli, on tyypillinen jenkki, et ei oo kauhean hyvä niinku siinä. Sitten me katsotaan, miten mä täältä sit selvitän. Miten tänne kuuluu mennä? Eihän täällä pääse mihinkään. Siis tällä autolla ei pääse ihan oikeesti yhtään mihinkään. Pois ja tonne. Drugstoreen. Tommonen voisi olla aika kova peli. Eli tää on se yksi uusi. Tommonen olisi just loistava tähän nytte, mutta kun semmoista ei oo. No voi vitsi, minkä mä sit otan tohon hommaan? Joku tommonen, mikä ei mulla ei ole ollut ainakaan ihan hetkeen. Mitä ero näillä? Tähän ei oikein saa mitään järkevää kyytiä. Totta kai me superi laitetaan sinne. Tommonen ja ilmastointilaite tarvitaan. Otetaan tommonen. Tää kyllä aika perhanan paljon ja jos se äsken oli kankee, niin niin on kyllä tämäkin. Oho. Okei, eli tästä täytyy olla sitten etuylityksen kanssa kyllä tarkkana.
Oho, tähän muuten kulkee. Okei, tässä ei ole nyt isoa ja pientä. No. Ihan sama. Jos meinaan tää ei mene tästä, niin sitten ei mene kyllä... ...kyllä mikään. Tää on niinku tämmöstä jäätä ja... Siis mitä ihmettä? Käydään tossa kiertämässä ympäri. Se nyt ei olekaan ihan helppo operaatio näköjään. Voi vitsit, tää on kankee. Mennään täältä välistä. Loppuu teho. Tää ei jaksa vääntää tuolla. Tää onkin muuten hankala kartta. Ja sit kun mä en tykkää tosta lumesta ollenkaan, niin se ei helpota tätä tilannetta ollenkaan. Miksi joku tekisi oman tallinsa tämmöiseen paikkaan, että sä, niin sä et pääse mihinkään? Mä oon täältä mennyt sen scoutin kanssa ja... Tää on todella tota... hankala reitti tämäkin. Ei ole kyllä hyvä auto todellakaan tämä. Ja sitten täällä ei ole kunnon niin kuin vinssauspaikkoja. Täällä on vaan noita pikkupuita, mitkä katkee heti.
Ei, nyt me ollaan tässä jumissa. Ei juman kautta. Nyt me tehdään niin, että me päätetään tää video kyllä tähän. Me ei tehty tässä mitään. Me ei päästy minnekään. Ja mä en tällä autolla, kyllä mä en jaksa nyt tän kanssa enempää tapella. Me katsotaan seuraavalla videolla, mitä me keksitään. Mutta se on nyt morjestaan.